Päivää vaan kaikille. Joo, se olisi torstaja. Tässä aamukahvia nauttien. No, aamu ja aamu. Silloin kohta puoli päivä ja puolen päivän kahvit, voisi sanoa näin ikään, että nyt on juonnissa. Joo, yöllä tuli vähän valvottu, kun kauheat selkäkiput oli ja tälleen. Joo, se olisi tuossa sen torstain vähän tänään. Ajattelin, että jos vähän siipoidisi täällä ja äsken diskosin tiskivuoren poikkeen ja tälleen. Mutta palataan vielä, että järppi, kun moikkaa.